voi muuten sanoa, että on aivan saatanan kuuma jo nytte. En ole todellakaan itse mihinkään pukuun pukeutumassa, koska mä oon kuvaajana, niin mulla ei tarve vittu. Mulla on vaaleat farkut jalassa ja vittu Nike lenkkarit, vittu come on. En jaksa stressaa. Ja kohta lähtee ottaa kuvia tonne noin. Just lähti broidit lähti laittaa kamoja päälle tonne noin ja sit lähtee ottaa vähän hääkuvia. Vittu pikkunen stressi saatana. Miksi pitää vittu mennä lupautua tällaiseen paskoilvehkeillä ja tää on niin kuin näin, että keikkakuvia on tullut otettua. On syy, minkä takia mä en ole hääkuvia ikinä suostunut lähteä ottaa, koska siinä on niin vitun iso vastuu. Että jos sä keikkakuvis kuset, joku kusee ja sä et saa oikein hyviä kuvia, ei menet seuraavalle keikalle hoitamaan sen homman sinne ja that's it. Mutta näissä häissä se ei toimi ihan silleen. You know. Ei mitään. Tsemppii mulle ja tsemppii teillekin sinne.